Yhä useammin maailmassa puhutaan kannabiksen laillistamisen tarpeesta. Tämä huume on jo levinnyt ympäri maailmaa ja tuhonnut elämänlaadun monissa Pohjois-Amerikan ja Euroopan kaupungeissa. Ottakaamme ilmeisin tosiasia. Kannabista polttavan henkilön voimakasta huumeen hajua voi tuntea jopa 40 metrin etäisyydeltä, eli jopa 40 metrin etäisyydellä huumeiden savu on erittäin myrkyllistä. Tässä yritän lähestyä henkilöä Suomessa, joka polttaa tätä huumeita kadulla. Tämä on... Mutta on se reseptiversio. Vaikka henkilö pitääkin huumeita kädessään, voimakas myrkyllinen haju estää lähestymisen. Lähestyessäsi tällaista henkilöä tunnet huumeiden päihtymisen vaikutuksen, joka kestää vähintään 4 tuntia. Tämä tosiasia tekee kannabiksesta täysin sopimattoman mille tahansa sivistyneelle yhteiskunnalle. Tällä hetkellä, vuonna 2024, katsokaa, millaiseen kauhuun kaupungit kuten New York, Toronto, Vancouver, Los Angeles ja San Francisco ovat muuttuneet, ja verrataan niitä Suomeen tai muihin sivistyneen maailman kaupunkeihin. Huumeiden haju seuraa sinua kaikkialle, mikä on täysin yhteensopimatonta sivistyneen elämäntavan kanssa. Huumeiden laillistamispolitiikka on pysäyttänyt kaupunkien kehityksen, johtaen kauhean likaisiin katuin, suureen määrään kodittomia ja mielenterveysongelmaisia sekä vastenmieliseen huumeiden hajun kaduilla, mikä tekee sinut humalaiseksi vain kävellessäsi kaduilla. Tässä ovat kannabiksen laillistamisen rikollisen politiikan tulokset. Jos hengität vahingossa huumeiden savua kadulla, useimmat ihmiset välittömästi kokevat huumaavan olon, vaikka tupakoitsija olisi 10 metrien päässä sinusta. Huumeiden haju pysyy erittäin myrkyllisenä, jopa suurilla etäisyyksillä. Jos joku polttaisi tavallisia savukkeita kaukana sinusta, et todennäköisesti tuntisi tupakan hajua. Kuitenkin kannabissavu tuntuu hyvin suurella etäisyydellä ja pysyy myrkyllisenä, mikä aiheuttaa välittömästi huumaantumisen sen hengittämisen yhteydessä. Tämä saastuttaa fyysisesti kaupungit ja tekee niistä sopimattomia sivistyneeseen elämään. Tämä on jo tapahtunut useimmille Pohjois-Amerikan kaupungeille. Elämänlaatu kehittyneissä maissa laskee nopeasti. Viime vuosien aikana elämä Euroopan maissa on muuttunut huonommaksi ja kalliimmaksi. Pohjois-Amerikassa on tapahtunut myös merkittäviä muutoksia. Joissain kaupungeissa on yksinkertaisesti kuoltava huumeiden dekriminalisoinnin ja laillistamisen rikollisen politiikan vuoksi muuttuen kolmanneksi maailmaksi. Tällaisissa paikoissa yritykset sulkeutuvat massiivisesti ja normaalit ihmiset joutuvat lähtemään niistä, koska elämä muuttuu sietämättömäksi. Kaikkein tärkeintä kannabiksen laillistamisessa on, että mitkään rajoitukset sen käytölle eivät toimi. Yhdysvalloissa ja Kanadassa eri kaupungeissa on erilaisia sääntöjä, joissakin on kiellettyä käyttää huumeita julkisilla kaduilla, kun taas toisissa rikolliset ovat saaneet tupakoinnin sallituksi. Joka tapauksessa tulos on sama: huumeiden savu leviää kaikkialle, huolimatta olemassa olevista rajoituksista. Kadut täyttyvät huumausaineita käyttävistä zombeista, jotka polttavat huumeita kaikkialla. Monet ihmiset, jotka joutuvat huumeriippuvuuteen, putoavat yhteiskunnan pohjalle ja alkavat myös polttaa huumeita missä tahansa. Tämä tekee normaalista liikkumisesta kaupungissa mahdotonta. Olen henkilökohtaisesti puuttunut tällaisiin tilanteisiin noin 15 kertaa, kun he ovat polttaneet huumeita puistoissa ja muissa kielletyissä paikoissa. Ei ole kertaakaan tapahtunut, että huumeiden käyttäjät lopettaisivat, he joko alkoivat käyttäytyä epäkunnioittavasti tai ryhtyivät tappeluun. Puistoista tulee epäkelpoja urheiluun ja kaduista kävelyyn. Niitä täyttävät ihmiset, joiden seurassa on mahdotonta olla, ja heidän kärsimyksensä myrkyttävät elämänne. Siksi kannabiksen laillistaminen on valtava rikos. Tarpeeksi on henkilökohtaisesti vierailla kaupungeissa, joissa kannabis on ollut laillista jo useita vuosia, jotta näkee, kuinka todellisuus huumeiden käytöstä eroaa laillistamisen kannattajien naurettavista ja valheellisista väitteistä.
Nuoret usein kannattavat tämän huumeen laillistamista, koska he ovat voineet kokeilla sen kevyttä versiota, joka on kasvatettu laittomasti ja on vähäisesti myrkyllistä. Kuitenkin tämän huumeen laillistamisen seurauksena vapaassa myynnissä ilmestyvät heti kaikkein myrkyllisimmät versiot. Tämä myrkyttää fyysisesti ilman kaupungeissa. Huumeriippuvuus ja sen seuraukset ovat jo pitkään olleet hyvin tutkittuja. Meillä on miljoonia esimerkkejä, kun huumeet ovat täysin tuhonneet ihmisten elämän, johtaen heidät ennenaikaiseen kuolemaan. Ei ole yhtään esimerkkiä siitä, että huumeet parantaisivat kenenkään elämänlaatua. Yksinkertainen tosiasia on, että heti kun henkilö alkaa käyttää huumeita, hänen elämänlaatunsa heikkenee ja elämän kesto lyhenee. Huumeet tekevät elämästä huonolaatuisen ja elämän lyhyeksi. Huumeiden käyttäjä myrkyttää elämänsä ei vain itselleen vaan myös kaikille ympärillään. Jos kerrostasonne naapurit polttavat kannabista omassa asunnossaan, myrkyllinen savu leviää haisevana koko kerrokseen. Tämä pureva myrkyllinen haju tunkeutuu vähitellen omaan asuntoosi ja koet huimausta ja ajatuksen epäselvyyttä, ymmärtämättä, mikä on vialla. Asunnossa asuminen muuttuu mahdottomaksi, koska koet jatkuvasti huumeiden savusta aiheutuvaa päihtymystä. Jos naapurisi polttavat tätä huumetta parvekkeellaan, myrkyllinen savu tunkeutuu asuntoonne avoimista ikkunoista tehden teistä päihtyneitä. Jos tämä savu pääsee ikkunastasi sisään, koko asunto haisee sen jälkeen ja tunnette itse päällänne huumausaineen vaikutuksen. Elämä muuttuu todelliseksi helvetiksi. Kannabiksen laillistamisen jälkeen keski- ja alhaisen hintaluokan kerrostaloissa normaalin elämän ylläpitäminen muuttuu mahdottomaksi. Joka ilta käytävät ovat täynnä huumausaineiden savua. Asunnon ikkunoiden avaaminen on mahdotonta tämän hajun jatkuvan tunkeutumisen vuoksi. Henkilökohtaisesti tämän vuoksi olen joutunut vaihtamaan 4 eri asuntoa. Normaalin elämän ylläpitäminen on mahdollista vain kalleimmissa taloissa, joissa vuokra ylittää $1,800 kuukaudessa. Tällaisissa taloissa huumausaineiden savun läsnäolo kerroksissa on harvinaista. Varakkaat ihmiset harvoin käyttävät huumeita ja kalliissa taloissa tupakointi on yleensä ehdottomasti kielletty. Tämä valtava elämänlaadun heikkeneminen on jo tapahtunut monissa Yhdysvaltain kaupungeissa ja sitten täsmälleen sama asia toistui monissa Kanadan kaupungeissa. Nyt sama kauhu tulee myös Eurooppaan. Ja hämmästyttävää on, että Euroopassa käytetään samoja valheellisia iskulauseita ja naurettavia argumentteja kannabiksen laillistamisen puolesta, vaikka Pohjois-Amerikan kokemus on selvästi osoittanut, että kaikki laillistamisen puolesta esitetyt argumentit ovat olleet kestämättömiä. Edelleen toistetaan naurettavia väitteitä kannabiksen lääketieteellisistä hyödyistä. Kuitenkin yksinkertainen ja todistettu tosiasia on, että kannabis vaurioittaa merkittävästi ihmisen aivoja, keuhkoja ja verenkiertoelimistöä. Kannabiksen polttamisen riski sydänkohtaukseen kasvaa tuplaantuneeksi. Those aged 18 to 44 who use cannabis at least 4 times a month have nearly double the risk of heart attack over non-users. Tämä riittää lopettamaan kaikki keskustelut kannabiksen lääketieteellisistä hyödyistä. Tämä huume aiheuttaa 98% haittaa ja vain 2% hyötyä. Vain täysin typerä ihminen voi uskoa, että huumeiden käyttö voi parantaa mitään sairauksia. Huumeet vain tilapäisesti lievittävät taudin oireita, mutta itse sairaus ei tietenkään katoa. Edelleen toistetaan väittämistä siitä, että kannabiksen laillistaminen vähentää laittoman huumeiden markkinaa. Oletetaan, että kannabiksen laillistamisen jälkeen laiton huumeiden kauppa lähes katoaa. Kuitenkin Yhdysvalloissa ja Kanadassa saatu kokemus osoittaa päinvastaista. Kannabiksen laillistamisen jälkeen laittoman huumeiden kaupan markkina kasvaa 10 kertoja. Nyt huumekauppiaat voivat liikkua vapaasti kaduilla ja olla pelkäämättä pidätystä huumeiden hallussapidosta. Monet rikollistaipumuksia omaavat ihmiset alkavat kasvattaa kannabista kotonaan myyntitarkoituksessa, mikä tekee siitä paljon halvempaa kuin kaupoissa myytävä. Näin ollen laittoman huumeiden markkina kasvaa moninkertaiseksi.
Yksi rohkeimmista väitteistä kannabiksen laillistamisen kannattajilta on, että se suojaa nuorta sukupolvea, vaikka todellisuudessa juuri nuori sukupolvi kärsii eniten huumeiden laillistamisesta. Kun katsoo pohjoisamerikkalaisten kaupunkien kodittomien huumekäyttäjien joukkoja, voi nähdä, että suurin osa heistä on nuoria. Hetkellä, kun kannabis tulee lailliseksi, kaikilla nuorisojuhlilla tupakan ja alkoholin lisäksi ilmenee myös kannabista. Kannabiksen polttaminen muodostuu suurimman osan koulujen ja yliopistojen juhlien osaksi. Tuloksena on, että valtava määrä nuoria tulee riippuvaisiksi huumeista jo varhaisesta iästä lähtien, mikä täysin tuhoaa heidän tulevaisuutensa. Toinen valhe, jota kannabiksen laillistamisen kannattajat toistavat, on väite siitä, että tämä vähentää huumeiden käyttäjien määrää. Kuitenkin kuka tahansa henkilö, joka henkilökohtaisesti vierailee kaupungeissa, joissa kannabis on laillista, tietää, että huumeiden käyttäjiä on näissä paikoissa hyvin paljon. Kannabiksen laillistamisen kannattajat yksinkertaisesti eivät pidä kannabiksen käyttäjiä huumeiden käyttäjinä. Toisin sanoen, kävelet kaupungissa, joka on täynnä pistävää huumeiden savua, ja kadun varsilla makaa likaisia ihmisiä, jotka polttavat kannabista maassa. He ovat selvästi huumeiden käyttäjiä, mutta eivät lueta sellaisiksi kannabiksen laillistamisen vuoksi. Kuitenkin todellisuudessa laillistamisen jälkeen huumeongelma kasvaa niin suureksi, että normaali liikkuminen kaupungissa muuttuu mahdottomaksi. Myös muiden huumeiden käyttö lisääntyy merkittävästi. Avoinna olevat ruiskut kaduilla tulevat arkipäiväiseksi ilmiöksi. Kannabiksen laillistaminen lisää merkittävästi huumeiden käyttäjien kokonaismäärää. Kannabiksen laillistamisen kannattajat lupaavat, että maan budjetti saa suuria tuloja sen myynnistä. Tämä käytännössä tarkoittaa lupaa saada valtiolta laillista voittoa huumebisneksestä. Kuitenkin onko tämä tulonlähde sen arvoinen, että kaupungit muutetaan kauhistuttaviksi paikoiksi, joissa on mahdotonta elää? Voivatko mitkään taloudelliset tulot budjettiin oikeuttaa sen, että elämä kaupungissa muuttuu epäinhimilliseksi? Itse asiassa valtio maksaa hyvin kalliisti kannabiksen laillistamisesta. Kannabiksen laillistamisen jälkeen ilmestyy valtava määrä huumausaineiden käyttäjiä, ja valtion on pakko käyttää valtavia summia rahaa näiden huumeiden käyttäjien ja heidän monien sairauksiensa hoitamiseen. Dementian ja sydän- ja verisuonitautien tapausten määrä lisääntyy moninkertaisesti kannabiksen käytön takia. Tämä tulee olemaan merkittävä taloudellinen taakka terveydenhuollon järjestelmälle. Tämän lisäksi valtio menettää verotuloja suurelta määrältä yrityksiä, jotka sulkeutuvat. 2 vuoden kuluttua kannabiksen laillistamisesta kaupungin kadut täyttyvät kodittomista ja huumeiden käyttäjistä. Monilla alueilla elämänlaatu laskee hyvin alhaiselle tasolle, ja samanaikaisesti kiinteistöjen arvo näillä alueilla laskee moninkertaisesti. Yritykset sulkeutuvat massiivisesti näillä alueilla. Kaduilla tilanne tulee olemaan niin kamala, että jopa voittoa tuottavat ravintolat, kuten McDonald's, sulkeutuvat. Kun yritykset sulkeutuvat massiivisesti, ne eivät enää maksa veroja, mikä aiheuttaa lisävahinkoa maan budjetille. Kokonaisuudessaan kannabiksen laillistaminen aiheuttaa valtiolle valtavia taloudellisia tappioita. Ainoastaan tämän huumeen tuottajat hyötyvät taloudellisesti. Kaikille muille asukkaille kannabis tulee olemaan päivittäinen katastrofien lähde, myrkyttäen heidän elämänsä. Tämä todella tekee kaupungeista sopimattomia sivistyneeseen elämään. Päätteeksi palaamme kaikkein yksinkertaisimpaan tosiasiaan, jonka kanssa keskustelumme alkoi. Kun kannabista polttava ihminen, haju tuntuu jopa 40 metrin etäisyydellä. Jos satut hengittämään tätä hajua vahingossa, tunnet huumeellisen päihtymyksen, joka kestää vain muutaman tunnin. Tämä tosiasia on täysin riittävä julistamaan kannabiksen täysin sopimattomaksi mihinkään sivistyneeseen yhteiskuntaan. Juuri sen haju, joka on myrkyllinen, tekee kannabiksesta yhden maailman pahimmista huumeista. Meillä on jo tarpeeksi esimerkkejä kaupungeista, joissa sivistynyt elämä on yksinkertaisesti kuollut tämän huumeen vuoksi. Tätä ei voi edes verrata tupakansavuun. Tämä huume tuhoaa täysin kaikki elämänlaadun näkökohdat kaupungissa.
On riittävää henkilökohtaisesti vierailla missä tahansa kaupungissa, kuten New Yorkissa, Torontossa, Vancouverissa, Los Angelesissa, San Franciscossa tai Philadelphiassa, tehdäkseen omat johtopäätöksensä. Suuret kaupungit Suomessa ovat todellinen paratiisi verrattuna edellä mainittuihin kaupunkeihin. Vaikka vain 20 vuotta sitten nämä Pohjois-Amerikan kaupungit olivat ensiluokkaisia, nyt niissä on vain epämiellyttävää olla. Elämä näissä kaupungeissa on hyvin kallista, mutta samalla todellinen elämänlaatu on äärimmäisen alhainen. Tällaisia sivistyneitä ja puhtaita kaupunkeja kuin Suomessa Pohjois-Amerikassa ei yksinkertaisesti ole olemassa. Hampun laillistaminen takaa 100% sen, että maa ajautuu nopeasti kolmannen maailman tasolle, jossa ongelmat eivät lopu. Olen henkilökohtaisesti huomannut, että kaikissa kaupungeissa, joissa hamppu on laillista, kaduilla haisee myös mätänevä uloste, ja tämä haju tulee maassa olevista viemäriaukoista. Tämä tuntuu oudolta, koska viemärin haju ei millään tavoin liity hamppuhajuun. Mutta tosiasia on, että kaikissa kaupungeissa, joissa olen henkilökohtaisesti käynyt, tämä sääntö pätee. Jos kaupungissa haisee myrkylliseltä huumeiden savulta, siellä on varmasti myös hajua mätänevästä ulosteesta maan päällä olevista viemärikaivoista. Suomessa ja kehittyneissä maissa tällaista ei yksinkertaisesti tapahdu suurissa kaupungeissa. Mutta kaupungeissa, joissa huumeet ovat laillisia, kaduilla tunnetaan hyvin usein voimakas ulostehaju. Henkilökohtainen kokemukseni on seuraava: jos hamppu tulee lailliseksi, niin vain 2 vuodessa kaupunki kulttuurisesti kuolee. On myös huomattava, että hamppun laillistamisen jälkeen palvelujen laatu kaikilla elämänalueilla laskee hyvin alhaiseksi. Eli kaupunki taantuu kolmannen maailman tasolle sekä kadunlaatujen että palvelujen laadun suhteen. Huumeet ovat jo tuhonneet monia kaupunkeja ja nyt ne leviävät massiivisesti Eurooppaan, ja käytössä ovat samat naurettavat argumentit ja tunnuslauseet, jotka ovat jo osoittaneet tehottomuutensa. Jokaisen sivistyneen yhteiskunnan tulisi sulkea huumeiden laillistamisen kysymys kerta kaikkiaan ja lopullisesti. Paras suojakeino tätä inhottavuutta vastaan on julkinen huumeiden propagandan tunnustaminen rikokseksi. Samoin huumeiden käytön tunnustaminen rikokseksi. Tämä on ainoa asianmukainen vastaus siihen huumekauhuun, joka nyt leviää Eurooppaan. Jos huumeet laillistetaan, maa tulee yksinkertaisesti sopimattomaksi sivistyneelle elämälle. Just say